Niemisten perhe Pulkkamäessä. Tänään on kaunis talvipäivä. Aurinko paistaa ja taivas on sininen. Niemisten perhe on talvilomalla. Perheeseen kuuluu 4 ihmistä. Äiti Maija, isä Juuso sekä 2 lasta. Niko on 9-vuotias reipas koululainen. Jenni on 4-vuotias ja hän on perheen kuopus. Perhe on vuokrannut mökin maalta. Ulkona on paljon lunta. Lumi on valkoista ja pehmeää. Sitä on melkein puoli metriä. Mitä me teemme tänään? Isä Juuso kysyy aamupalalla. Mennään Pulkkamäkeen, mennään Pulkkamäkeen, lapset huutavat yhteen ääneen. Lapset rakastavat mäenlaskua. Perhe pukee lämpimät vaatteet päälle. He laittavat päälle toppahaalarit, villasukat, pipot ja rukkaset. Isä ottaa varastosta 2 pulkkaa. Toinen pulkka on punainen ja toinen pulkka on sininen. Äiti pakkaa isoon reppuun eväät. He kävelevät korkean mäen juurelle. Voi, kuinka korkea mäki, Jenni sanoo. Nyt täytyy kiivetä ylös. Kiipeäminen on raskasta, koska lunta on paljon. Isä vetää punaista pulkkaa ja Niko vetää sinistä pulkkaa. Heidän hengityksensä höyryää, koska on kova pakkanen. Lopulta he ovat mäen huipulla. Maisema on upea. Puut ovat lumen peittämiä ja kauniita. Nyt on aika laskea. Isä ja pikku Jenni menevät punaiseen pulkkaan. Jenni istuu isän sylissä. Äiti ja Niko menevät siniseen pulkkaan. Oletteko valmiina? Isä huutaa. 1, 2, 3, nyt mennään! Pulkat lähtevät liikkeelle. Vauhti kiihtyy. Lumi pöllyää kasvoille. Lapset kiljuvat ilosta. Pulkat liukuvat pitkälle alas asti. Uudestaan, uudestaan, Jenni nauraa, kun pulkka pysähtyy. Perhe kiipeää mäen ylös monta kertaa. He laskevat mäkeä ainakin 10 kertaa. Posket ovat punaiset ja kaikilla on hauskaa. Lopulta heille tulee kylmä. Pakkanen nipistelee sormia ja varpaita. Nyt pidetään tauko, äiti sanoo. He istuvat puupenkille mäen juurelle. Äiti avaa repun. Hän ottaa esiin termospullon. Termospullossa on kuumaa, punaista marjamehua. Äiti kaataa höyryävää mehua mukeihin. Kuuma mehu lämmittää mukavasti kurkkua ja vatsaa. Mutta paras yllätys on vielä jäljellä. Äiti ottaa rasiasta esiin laskiaispullat. Ne ovat isoja, pehmeitä pullia.
Pullien välissä on mansikkahilloa ja paljon kermavahtoa. Nam, laskiaispullia, Niko sanoo. Perhe syö pullat ja juo mehua. He ovat väsyneitä, mutta onnellisia. Tämä on paras talviloma ikinä. Tarinan tärkeimmät sanat. Hiihtoloma tai talviloma. Pulkkamäki. Pulkka. Laskea mäkeä. Kiivetä. Pakkanen. Termospullo. Kuuma mehu. Kermavaahto. Perhe. Äiti. Isä. Lapsi. Talvi. Kuunnellaan tarina nyt uudelleen puhekielellä. Niemiset Pulkkamäessä. Tänään on kaunis talvipäivä. Araska paistaa ja taivas on sininen. Niemiset on talvilomalla. Perheeseen kuuluu 4 ihmistä. Äiti Maija, isä Juuso ja 2 lasta. Niko on 9-vuotias koululainen. Jenni on 4-vuotias ja perheen nuori. Perhe on vuokrannut mökin maalta. Ulkona on tosi paljon lunta. Lumi on valkoista ja pehmeätä. Sitä on melkein 0,5 metriä. Mitä tehdään tänään? Isä Juuso kysyy aamupalalla. Mennään Pulkkamäkeen, lapset huutaa yhteen ääneen. Lapset rakastaa mäenlaskua. Perhe pukee lämpimät vaatteet päälle. Ne laittaa päälle toppahaalarit, villasukat, pipot ja lapaset. Isä hakee varastosta 2 pulkkaa. Toinen pulkka on punainen ja toinen sininen. Äiti pakkaa isoa reppua eväät. Ne kävelee korkean mäen juurelle. Tosi korkea mäki, Jenni sanoo. Nyt täytyy kiivetä ylös. Kiipeäminen on raskasta, koska lunta on niin paljon. Isä vetää punaista pulkkaa ja Niko vetää sinistä pulkkaa. Niiden hengitys höyryy, koska on kova pakkanen. Lopulta ne on mäen huipulla. Maisema on upea. Puut on lumen peittämiä ja kauniit. Nyt on aika laskea. Isä ja pikku Jenni menee punaiseen pulkkaan. Jenni istuu isän sylissä. Äiti ja Niko menee siniseen pulkkaan. Ootteko te valmiit? Isä huutaa. 1, 2, 3, nyt mennään. Pulkat lähtee liikkeelle. Vauhti kiihtyy. Lumi pöllyy kasvoille. Lapset kiljuu ilosta. Pulkat liukuu pitkälle alas asti. Uudestaan, Jenni nauraa, kun pulkka pysähtyy. Perhe kiipee mäen ylös monta kertaa. Ne laskee mäkeä ainakin 10 kertaa. Posket on punaiset ja kaikilla on hauskaa. Loput niille tulee kylmä. Pakkanen nipistelee sormia ja varpait. Nyt pidetään tauko, äiti sanoo. Ne istuu puupenkille mäen juurelle. Äiti avaa repun. Se ottaa esiin termari. Termaris on kuumaa punaista marjamehua. Äiti kaataa höyryvää mehua mukeihin. Kuuma mehu lämmittää mukavasti kurkkuu ja vatsaa. Mut paras yllätys on vielä jäljellä. Äiti ottaa rasiasta esiin laskiaispullat. Ne on isoja pehmeitä pullia. Pullien välissä on mansikkahilloa ja paljon kermavahtoa. Nam, laskiaispullia, Niko sanoo. Perhe syö pullat ja juo mehua. Ne on väsyneitä, mut onnellisia. Tää on paras talviloma ikinä.